iPhone 17 Pro Max unboxing ja ensivaikutelmat. Vau, se oikeesti näyttää paremmalta kuin mä luulin. On tää kyllä aika siistin näköinen ja nykyaikainen puhelin. On ollut siis iPhonein 14 Pro Maxin omistaja jo 2,5 vuotta ja nyt päivittin sitä mun puhelinta. Ja mikä mulla oli pelko, se että tämä puhelin on hyvin painava, koska se on tehty metallista ja tää on sitten alumiinista. Ja mulla oli siis semmonen ensivaikutus, että tää on liian kevyt, joten mä en sitä tykkää, koska se tuntuu liian kevyeltä käsissä. Mutta todellisuus sanoo niinku eri asiaa. Ne kyllä painaa yhtä paljon mun mielestä. Vaikka virallisesti tämä puhelin, eli mun vanha 14 Pro Max on, oliko 7 vai 8 grammaa painavampi. Ja mikä on toinen selkeä ero näissä puhelimissa, niin nämä reunat. iPhoneissa 14 Pro Max, ne ovat selkeästi tervejä, kun taas 17 Pro Max, ne ovat pyöremmät. Ja minusta se istuu kädessä paremmin kuin taas puhelin, jossa reunat ovat terävät. Ja tietysti tämä 17 malli iPhone erottu sillä, että kameran alueella on semmoinen korokke, johon upotettu nämä kamerat. Ja monissa viimeisimmissä malleissa, iPhonein malleissa, ne oli aina täällä samassa reunassa, samassa paikassa. Tämä homma ei muuttunut monia vuosia. Ja tosi tärkeänä asiana tässä uudessa mallissa mulla oli se, että näytön koko on isompi, tai itse asiassa on isoin kaikissa iPhonein malleissa ikinä. Eli iPhone 14 Pro Maxissa se on 6.7, kun taas 17 Pro Maxissa se on 6.9. Ja meikäläisellä se on tosi tärkeä, koska minä kuvan sekä editoin puhelimella, ja kuin isompi näytö on, niin sen helpompi tehdä kaikki näitä juttuja yksinkertaisesti. Siis kattako tämä lapio oikeesti, se on niin iso, ja iso puhelin tähän niinku sopii parhaiten. Niinku, ei mikään Pro-malli tai perus iPhone 17 tai Air. Pro Maxi, se mikä sopi meikäläiselle ihan 100% ja täydellisesti. Ja sitten värimaailma tänä vuonna oli aika heikko, sitä kaikki tietää, niin siellä oli vaihtoehtona se oranssi, minusta se oli liian värikäs, ei kyllä meikäläiselle sopiva. Sitten se oli hopea ja tommonen sininen tai violetti, niin tää edellinen mulla oli, onko se musta? Tai semmonen harma musta. Mutta niistä kolmesta niin valitsin juuri tämä, koska tykkäsin tästä väristä. Ja mitä tähän mennessä kerkisin katsoa netistä muiden ihmisten palautetta tästä 17 Pro Maxista niin palautteita, niin ihmiset puhuvat, että se näyttää liian halvalta. Mutta minusta, siis toki se on minun henkilökohtainen mielipide, niin se näyttää aika hyvältä. Ei tässä ole mitään semmoista niinku, että mikä tää oikein on. Onko tää joku Android tai mitä? ei oikein oo. Siis niinku, tää on ihan siis tyylikäs, moderni, nykyaikainen puhelin. Vaikka miten paljon tykkäsin tästä, tai tykkään edelleen omasta 14 Pro Maxista, mutta kyllä tämä on kyllä aika söpö ja hyvä puhelin. Ja toki mitä tässä uusimmassa mallissa mua vaivaa vielä, niin sen takia, että se on tehty alumiinista, niin tähän aika herkästi tarttuu kaikki naarmut, kolhut sun muuta, koska tämä 14 Pro Max on tehty siitä erikoismetallista, niin ja 2,5 vuoden jälkeen ei tässä hirmu paljon ole niitä käyttöjälkeä. Toki joissakin kohdissa vähän maali ehkä lähtenyt, mutta ei mitään niinku hätää, ei mitään niinku oikeasti semmoista, että jos katsotaan tästä kaukaa, niin ei sitä edes huomaa. Sille jos oikeasti lähellä kätellä, niin kyllä jotakin näkyy, mutta ei mitään niinku semmoista hätää. Mutta taas tämä se uusi, tähän kyllä aika herkästi tartuna naarmut sekä kolhut, mutta toki siis pitää käyttää ne kaikki mahdolliset suojat, panssarilasit sun muuta, niin katsotaan. Se selviää vaan käyttämällä tätä puhelinta.
Ja mitä viimeisenä haluaisin nostaa esille, tässä 17 malleissa on mahdollisuus tilata tällaisia puhelimia, johon ei laiteta SIM-kortteja ollenkaan, eli ne toimii eSIMillä. Ja mulla oli tarkoitus tilata juuri se, mutta nyt kun mä katsoin tämän puhelin ympäri ämpärin, niin vitsi täältä löytyi se. Eli mä vahingossa tilasin just se, no ei vanhan mallinen, mutta se, johon sitä SIM-korttia voi vielä panna. Niin ei voi mitään. Itse asiassa siis käytän vaan eSIMiä, sen takia oli tarkoitus ostakin pelkästään eSIMillä toimiva. No, ei mitään. Se ei ole niin kova miinus niin sanotusti, lähetän täällä mitä on. Tässä oli minun ensivaikutelmat tästä iPhonen uudesta mallista. Kohta tällä kanavalla mä luodan uusi video siitä, minkälainen puhelin se on tarkalleen, kun mä käytän sitä jonkun aikaa. Ja se on mulle tosi tärkeä. Kaikki kuvaukset, kaikki editoinnit tapahtuu tällä puhelimella, kuin kerroin aikaisemmin. Niin sen takia jonkun ajan päästä, kun mulla on jo jonkin verran kokemusta tästä puhelimesta, mä julkaistan sen kunnon videon, jossa vertaillaan esimerkiksi tähän iPhonen 14 Pro Maxin, minkälainen ero on tarkalleen. Ja toki kerron oman mielipiteen, eikä turhan ollut käytetty tähän puhelimen 1760, vai pitikö jatkaa kuvata tällä iPhonella 14 Pro Maxi, jolla on tehnyt tähän mennessä sisältöä jatkuvasti mun asiakkaille ja itselleni. Nähdään seuraavassa videossa, ota kanava seuranta. Perkele!